Saavutaan Killerin liikuntakeskukselle. Katsotaan, onko täällä tuttuja. Kukaan ei tiedä Rahokulmien saapumisesta. Ei ollut silloin, kun oli lapsi, niin ei ollut Komeet tilat. Siellä on Jorge. Missähän täällä on muut? Kato. Mitä mies? Mitä tässä? Aisit suoraan live-lähetyksessä. Hienoa. Tuosta puhuttiin susta. Mistä Teme ja Tapani? Töissä tietenkin. Missä ne on töissä? Teme on Kelalla ja Tapani on Tapani itse asiassa lähti kämpille tekemään hommia. Okei. Se lähti reissuun viikolla. Okei. Se on siellä. Onpa komeen näköinen. Moro! Miten sä lähdit? Hauska nähdä. Aika ylläri. Me ollaan oltu Pessin kanssa palaverissa, Pessi tulee perässä. Niin. Joo. Kato Ja vaan. Asko kanssa Pessi meni. Tultiin teille pitämään palaveria. Sillä johtajakin. Ei nyt ole aika hauskaa. Tää on aika silleen pikaisesti sovittu juttu, niin ei ole kauheasti tieto kulkenut. Ihan just itse aamulla